Viikan kotistudion heippatiralla. Taas on tämmöiset studiolätinät tulossa. Pidän lepopäivän ja ajattelin taas, että puhun tämmöisen studiojutun tänne täällä kotona. Olen pitkään miettinyt, että puhuisinko tästä aiheesta. Nyt on tähän asti lähinnä urheilua, urheilusaavutuksia ja omaa elämänhistoriaa pikkasen käyty läpi, niin ajattelin vähän valottaa tätä omaa vakaumuspuolta, eli uskon asioista tänään puhua. Tämä on henkilökohtainen asia ja ajattelin kuitenkin, että lukijat, kuulijat ehkä hyötyy sitten siitä, kun katsovat tämän videon. Eli kerron, että olen uskovainen mies, olen Afrikassa asunut, vanhemmat olivat siellä lähetystyössä. Sitä kautta sisälle näihin kristinuskon asioihin tosiaan kasvanut ja myös uskonratkaisunkin tehnyt jossain vaiheessa nuoruutta. Ja tässä nyt 45 tuli täyteen, että sille on edelty myös tätä uskon elämää, niin kuin urheiluelämääkin. Pitkän pätkän se, minkä takia tämä niin kuin nyt nousi esille, on tämmöinen oma henkilökohtainen kriisi elämässä menossa, eikä ero vaimosta tässä tulossa mahdollisesti. Se oli tosiaan 4 viikkoa sitten tämmöinen tieto tuli mulle häneltä, niin sehän oli niin kuin olisi maailma romahtanut. Siinä sitten mitä omia keinoja käytin tässä selviytymisasiassa, niin vähän niitä kerron. Olen sosiaalityöntekijä lastenvalvoja ammatilta, niin olen eroauttamista tehnyt kohta 9 vuotta. Käytännössä lastenvalvoja vahvistaa tiettyjä sopimuksia erotilanteessa, mutta osaa myös puhututtaa vanhempia niissä asioissa, mitä tulisi eron jälkeen ottaa esiin, varsinkin tämmöisissä asioissa, jos lapsia on niin kuin hankittu, niin sille on tämmöistä teoriapohjaa. Sitten kun se sattuu omalle kohdalle, niin ikävältähän se tuntuu. En ole pystynyt keskustella tai ratkaista sitten puhumalla näitä asioita, vaan se sitten lävähti niin sanotusti esiin. Ja tosiaan oli todella synkkä olo hetken aikaa. Se, mikä kriisihetkellä tulee niin kuin usein esiin, on nämä tämmöiset arvot, syvälliset asiat. Niitä ihminen varmaan miettii kukin tahollaan ja jostakin hakee semmoista tukea. Niin itsellä se oli tämä usko ja rukoileminen. Rukoileminenhan on sitä, että antaa Jumalalle tietoon näitä omia huolia, jossakin määrin myös niitä huolia antaa niin kuin sitten sinne Jumalan halle käytettäväksi ja antaa tavallaan niin kuin sinne sitä semmoista niin kuin lupaa, että Jumala saa johtaa elämässä sitten jatkossa. Se on yllättävän tämmöistä niin kuin vapaa-ottavaa tietyssä määrin, kun puhut, pistät kädet ristiin ja rukoilet ja kerrot niitä huolia. Ja varsinkin jos niinku uskot, että Jumala auttaa, niin se auttaa kyllä, auttaa tosi paljon. Ja voin suositella katsojille, erilaisissa kriisissä oleville. Noin muutenkaan ei mikään maailmantilanne kaikista helpoin ja semmoista erilaista stressiä ja ahdistusta saattaa olla. Sen lisäksi, että henkilökohtaisessa elämässäkin on tai tulee. Kaikille niitä tulee. Siinä mielessä kestävyysjuoksu sopii ehkä hyvin yhteen tämmöisen elämän vaikeiden asioiden kanssa, koska juoksussa kokee sitä tuskaa, semmoista niin fyysistä tuskaa. Toista joutuu sinnittelemään, tekemään henkisesti ja fyysisesti ponnisteluja. Se auttaa mun mielestä myös niin kuin elämän, arkielämän, siviilielämän tämmöisen asioiden käsittelyssä. Just sillä kannalta, että pysyy niin kuin sitkeänä, sinnikkäänä ja näkee ehkä valoisana kuitenkin
tulevaisuuden kaikesta huolimatta. Ihan Raamatussakin mainitaan uskon elämä, että se on niin kuin kilpajuoksu. Ja joku Paavali muistaakseni puhuu siitä, että niin pyritään eteenpäin kurkottautumaan ja kilpailemaan niin kuin kilpajuoksia. Mutta tämä usko on semmoinen, mikä nyt on tässä omassa elämäntilanteessa ajankohtainen. Ja mulla on uskovaisia kristittyjä kavereita, ystäviä, vanhempia ja sisarusten lisäksi niin on tämmöistä esirukousta pyytänyt ja uskon, että se myös auttaa, kun muut siellä niin kuin mielessä niin kuin rukoilee tai pyytää Jumalalta apua myös. Että tämmöinen, niin kuin, miten sanotaan, tämmöinen Jumalan suuntaan huokailu, niin kyllä auttaa ja vie eteenpäin. Yksi, mikä tietysti ihan hyvä olisi myös sen lisäksi, että myös rukoilee, niin sitten jotakin hengellistä kirjallisuutta, mistä niin puhutaan Jumalasta ja tämmöistä asioista, niin jostakin löytäisi luettavaksi. Tässä on vihkiraamattu. Itse asiassa raamattua nyt en ole kyllä hirveästi availlut, vaan on enemmän semmoisia kristillisiä viikkolehtiä lukenut. Niistä kyllä on saanut kanssa aika paljon irti. Ja kirjan Raamatun päähenkilö on yksi just tämäkin tyyppi, eli Jeesus joka meidän syntien puolesta kuoli. Ja aika on mysteeri, se koko asia on tietyllä tavalla, mutta kuitenkin semmoinen niin kuin ihmisten pelastumisen kannalta tärkeä tapahtuma. Ja tärkeä osa niin kristin uskoa. Ja tässä tosiaan ennen kuin tätä kun puhuin, niin vähän rukoilin, että osaisin sinne kameralle päin puhua tästä aiheesta, eli uskosta, ja kertoa niin omasta niin omalta kohdalta. Ja toivon, että katsoja tai kuuntelija sais niin kuin rohkaisua tai sitten semmoista, että vertaistukea tai jotakin muuta vastaavaa. Mutta itsellä on tämmöinen elämäntilanne nyt menossa ja vähän syvissä vesissä olen ajoittain. Itkenytkin olen paljon. Otan nyt aika itkeminenkin esiin, että se kyllä tekee ihan hyvää, vaikka se sisällä satuttaa, niin kuitenkin tietyllä tavalla puhdistaa myös. Mutta tämä on tämmöistä inhimillistä kuitenkin tämä eläminen ja näin poispäin, että ylipäästään asioista ja se puhuminen on, sanoisin, että se on se tärkein asia, että suomalaiset miehet ei varsinkaan sitä, voi sanoa, että ei osaa tai ei ole ketään, kenelle välttämättä puhua. Ja lemmikkieläimillekin voi jotakin tunteita osoittaa puhua, mutta ei ne välttämättä kyllä sillä tavalla niin kuin osaa takas puhua. Mutta tässä YouTube-kanavilla niin iso osa miehiä, niin uskoisin, että tämäkin viesti menee perille, eli se puhuminen auttaa, onko sitten ystävä. Se voi olla kyllä joku ihan ammatti-ihminenkin. Itse tuonne seurakunnan perheasian neuvottelukeskukseen varasin ajan, on kerran käynyt siellä puhumassa ja menen uudestaan. Siitä ei ole niin merkitystä pelkästään, että se on pappi, joka siellä kuuntelee. Toki sillä on niin kuin mulla henkilökohtaisesti merkitystä, mutta ei tarvitse kirkkoon kuulla, jotta sinne pääsisi keskustelemaan elämän asioista. Mutta tämä puhuminen ja itkeminen ja tämmöinen asian käsittely niin on todella tärkeää asian kannalta. Työkaveri, esimiehetkin on puhunut ja yksi työkaveri kristitty myös, niin sanoi, että mä niin osaan ehkä käsitellä lastenvalvojen työnkin vuoksi tämmöistä eroon liittyvää asiaa niin kuin omalla kohdalla. Mutta ehkä se auttaa niin kuin itseäni ja tämä niin kuin kameralle puhuminen jollakin tavalla tekee myös hyvää. Sitä jäsentelee ehkä niitä ajatuksia jollakin tavalla. Ja olennaista tässä on niin kuin se, että niin kuin näkee kuitenkin, että kaikesta huolimatta asiat menee eteenpäin ja jos niin kuin on uskovainen, niin siihenkin luottaa, että
tämäkin on käytännössä etukäteen jo tiedossa. En tiedä minkä takia kävi näin, mutta kävi kuitenkin. Pitkällä jänteellä niin voi niin kuin ihan hyvä tilanne olla jossakin vaiheessa taas. En näe sitä tällä hetkellä, mutta kuitenkin uskon ja luotan. Aika hoitaa ja Jumala auttaa ja eteenpäin mennään tämänkin kriisin yli. Mutta niin kuin uskovaisena ja kristittynä voi ajatella, että se huolet kun annetaan niin kuin yläkertaan, niin siellä ne kuitenkin viime kädessä kannetaan ja kuitenkin Jumala tahtoo parasta ja se lopputulos on kuitenkin jo tiedossa ja se, että se toivo on kuitenkin se tärkein asia ja se toivo tulee just niin sen uskomisen kautta ja kuulijoita silleen vaan niin rohkaisen tosiaan puhumaan, miettimään näitä uskon asioita, rukoilemaan, lukemaan tai käymään kirkossa tai hengellisessä tapahtumissa. Et sieltä kyllä löytyy moniin kriiseihin tai ihan arkisen elämäänkin apua ja tukea. Niin kuin sanoin, ystävät on tärkeitä ja puhuminen on tärkeää, mutta tämän videon teema oli tämä usko, niin haluan tuoda sitten tämänkin esille. Ja tämä on se ydinasia tässä ja se, että tavallaan jotakin kohti mennään ja tulevaisuutta ei tiedä. Se on hämärän peitossa, en tiedä missä on ensi vuonna. Tai tiedän, että ehkä tässä asun töissä käy ja käyn lenkillä ja näin poispäin, mutta sitten se, että mikä ihmissuhde rintamalla, mikä tilanne on sitten siinä vaiheessa vielä on sormus sormessa eikä ero edes haettu. Tietenkin toivon yhteen paluutakin, kun omalta puolelta ei ole mitään semmoista, että tunteet olisi immentynyt tai laimentunut tai muuta. No en tiedä, tämä avioliitto-asia, se on lupaus siitä, että heikkoina ja hyvinäkin hetkinä vaikeuksien yli yhdessä tehtäisi töitä. Se on niin kuin hyvä asia tai ihanne, mutta se ei välttämättä aina toteudu. Niin kuin omallakaan kohdalla ehkä ei, että se että keskustelusta ei välttämättä enää tässä vaiheessa ole apua. Mutta se usko on se, joka sen tuskan yli kuitenkin sitten kannattelee. Kaikki kristillinen musiikki ja muu. Kissa tulee pöydälle, ei tuo kristillinen musiikki. Tuo on paljon kuunnellut radiodeita autossa. Se on kyllä ihan tällä hetkellä niin hyvä semmoista lohduttavaa se musiikki, mitä siellä soitetaan. Mutta joo, tässä on tämmöistä omaa hengellistä näkemystä tuotu esille. Olisiko noin 10 minuuttia. Jos haluat kommentoida, voit kommentoida, voit laittaa sähköpostiakin, jos et halua siellä kommenttikentässä asiaa tuoda esiin. Jos haluat jotakin lisää tietää, niin nyt se kissa sitä kuitenkin. Mutta voit tai en mitään hirveitä jaarittelyitä halua käydä, mutta voit niin kommentoida ja voit niin rohkaista mua. Mä tietysti voin rohkaista sitä, joka mulle viestiä laittaa. Ja sen kissoista on kyllä, tai lemmikeistä muutenkin, uskoisin, että niissä on kyllä apua, että aamulla tulee sängyn viereen, kun herää, kun muuten yksin on itsekseni täällä asunnolla. Lemmikit, vaikka nyt ne ei puhu, niin kyllä on jotakin tämmöistä niin lohtua myös tuo. Ja pidän ihan hyvänä asiana nykyään kissoja ja lemmikkejä. Mutta tosiaan tästä vähän polvelevasti on tätä juttua tuonut esiin. Mutta viesti edelleenkin se, että ei kannata menettää toivoa katsojankaan. Omalla esimerkillä niin voin näyttää sillä tavalla, että pyrin
puhumaan ja sitten tuomaan esille tätä, varsin tätä uskon asiaa, että perusluterilainen toivottavasti löytää myös, itse on niin helluntaitaustan ja helluntaiseurakunnasta, samaa kristillistä suuntaa edustetaan, mutta erilaisia tämmöisiä liikkeitä tai seurakuntia on kyseessä. Että toki kriittinen voi olla joitakin asioita kohtaan, mutta sitä perusasia ei, en kuitenkaan haluaisi, että katsojatkaan niin unohtaisi. Mutta eteenpäin mennään nyt vuoden synkimpään aikaan, niin tätä viestiä haluan tulla eteenpäin. Ja no, se joulu nyt on sitten se kristittyjen tärkeä juhla. Siinä nyt on paljon hömppää ja ei nyt niin mukavaakaan välttämättä, ja ahdistusta tuo yksinäisille joulun aika, koska siihen liittyy nämä perheviitot ja tämmöiset. Yksinäisillehän se on vuoden synkin juhla, ja ihan kyllä ymmärrän. Mutta se on se viesti siellä, se ydin sanoma, että se olisi hyvä pitää esillä. Lähimmäisistä huolehtiminen on niinku se yksi joulun teema, ja kyllä varmaan niin kuin huolehditaankin, ja suomalaiset kaikista huolimatta, vaikka nyt on niin kuin individualismi ja tämmöinen yksin pärjääminen ja arvot kovenee ja kiusataan netissä ja aikuisetkin, niin monenlaista tämmöistä vastakkainasettelua on. Ja tosiaan niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, niin uutiset on oikeastaan vaan negatiivisia tällä hetkellä, että sekin kyllä saattaa ahdistusta lisätä monilla, ja itselläkin vähän oma tilanne heikko, sitten vaan tulee huonoja uutisia, niin vielä tuntuu, että eikä tässä mitään positiivista uutista ole enää kerrottavana, mutta kyllä niitä on. Senkin takia osittain halusin tämän videon tehdä, että tuoda esiin, että on toivoa edelleenkin, ja niin kuin tuossa sanoin, että voit viestiä laittaa tai muuta. Peukuttaakin voi, sekin on vähän merkki siitä, että oot samaa mieltä tai pidän tämän videon sisältöä niin merkittävänä. Mutta työviikko puolessa välissä itse menee saunaan, tekee videon, ja kaikista huolimatta, omasta kriisistä huolimatta, niin pyrin menemään vähän niin kuin hymyssä suin kuitenkin, vaikka sisältä kuinka raastaisi, itkuakin tulisi väännettyä vähän väliä. Että tunteiden ilmaisemiseen kanssa myös kehotan suomalaisia miehiä sen puhumisen lisäksi. Mutta pärjäilkää, ja minäkin pärjäilen täällä. Morjesta!